Rupeaa nähdä, siinä alkaa pikkuhiljaa jarrut jo. Kympit aletaan polkea. 2-1! Ja näin palauttaa Janne Airaksen edellisen tahdon jatkaa Porvariin. Meillä on johtoa, kun jäädä siirto. On hirvittävä palta lähteä kohti kinähdiä täälläkin porukalla. 2 minuuttia ei ihan niin kaukana käy, mutta kyllä tämä näköjään aika hyvin vietävä vielä tämäkin väylä. Onneksi ei kaikki lähde samaan aikaan. Meillä olisi varmaan häntä tuolla naapurikunnan puolella. Maaditaan sen päälle, ei tarvitse ihan Lapelahdelta asti ja Varkaselta lähteä porukkojen liikkeelle. On mukaan nähdä tässä lähdössä noin 700. On 120, on 60 kilometriä ajoja ja on vielä niitä 25 kilometrin meliöitä. Ja sopivasti kiinni, meillä on rohkiu kappale.